No niin, hyvää joulun jälkeistä aikaa. Siuntiosta joulu on onneksi ohi. Monta kilua on taas hankittuna massa, että pysyy paremmin jalat maassa. Olihan kulkkaa raju jouluaika tuota, niin onneksi pääsi tänne töihin levähtämään nimittäin. Mulla näyttää tämä kello tuota, tämähän nuo suurentavat, vaikka ne suurentaa meikäläisen silmät niin isoksi, mutta näinpähän ainakin. Niin kahtokkaa kellosta. Näyttää, että palautumiseen ykköstasolla heikko. Heikoilla jäillä olet, poika, nytteen nimittäin liikaa kuntoilu. Rouva juoksutti minua ja höykkyytti. Ratsastusasetuksen laiton tänne kans, mutta tuota, joku sanoi, että se pitää se kello olla, sen ratsastajan käy. Sitten ei auta vaikka itse silmät teevatin kokoisena makkoon, mutta ei siitä sen enempää, niin 3 tuntia on jo tälle viikkoa kuntoiltu, vaikka on keskiviikko aamu, eli eilen ja toissapäivänä 1,5 tuntia, niin käytiin hiihtää rouvan kanssa perinteistä hiihtoa, oltiin 6 kilometriä oltiin jytkytetty hiihtää, ja mä hyppäsin sivuun, että päästetään silloin takana semmoinen kovempi hiihtäjä tulossa, niin päästetään se eilen, niin rouva hyökkäsi eilen, luulin, että hän, ja hiihti jalat alta meikäläiset, 184 kulkkaa syke paukasi, se näkyy jossakin täällä, meinasi oksentaa. Niin emäntä painaa siellä keulalla ja sitten maalissa sanoi, että ihmetteli, että mikä ukko siellä sahaa perässä. Ei päässyt eelle sitten. Ja tuota, niin vihaisen silmä oli antanut se hiihtäjä setään sitten. Mutta ei se eelle päässyt kuitenkaan. Sehän on tärkeintä, että hiihtää niin, että henki lähtee itseltä. Ja nyt on kuulkaa nivuset tuosta kipiänä ja ei se mitään, pitää tänä itänä käydä taas hiihtämässä. On sitä pojat kuntoillut, niin se näyttää tosiaan, että niin erittäin heikossa hapeessa on, että pitäisi levähtää nyt, mutta sen takia kun 6,5 tuntia ja nuo unet, mitä mä nukuun, niin ei vissiin, olisi tainnut 10 tuntia ilmeisestikin nukkua, mutta sen takia se näyttää, että olet huonossa hapeessa. Ja niin on kiihdyksestä 80 on syke tällä hetkellä, kun kerron tätä juttua teille. No olihan se mahdotonta aikaa. Lähdetään kohta katsomaan tuonne pihalle isua kauhaa, kun se on nyt silloin kerran aurattu silloin ennen joulua. Ja sitten nyt me aurattaan taas pihaa tuolla ja osa porukkaa on tuolla painamassa hommia. Mutta semmoinen piti sanoa, että meillä on valtava isoja ja jätkän kynttilöitä, semmoisia 25 senttisiä ja 1,5 metriä melkein pitkiä, niin aika halavalla myyn, kahtokaapa verkkokaupan etuisuutta, niin tästä paikalliset tai jos ottaa lähialueelta, niin voidaan tuokin tietenkin puutukkuri maksuamasta, mutta jos aloittaa uudeksi vuodeksi roihua oikein komiasti, 3 vuotta ollut tuolla varastossa nimittäin ne männystä tehtyjä isoja jätkänkynttilöitä, niin on aika kuivaa alkaa olla. Ajattelin nyt, että rassiskohan nyt myö pois. Nyt on parikymmentä kappaletta ehkä. Kaikki ei ole ihan isoja, mutta menee samalla hinnalla, että ensimmäiset ottaa isommat ja sitä mukaan pienenee puu. Niin voi mahdoton, olisi kyllä mukavan tuntunut nyt tosiaan, kun pääsi levähtämään tänne töihin. Mutta se piti sanoa vielä, että vielä on vuoden loppuun asti aikaa, niin 50 € lahjakorttia 3 kappaletta arvottiin puutukkuriverkkokauppaan nyt joulukuussa tilanneen kesken. Ja sitten ensi vuonna tulee, ketkä on kirjautuneita asiakkaita, niin bonukset paukahtaa. Ja nyt sitten käynnistyy taas tässä pikkuhiljaa nuo huutokaupat. Jouluajaa oltiin vähän niin kuin tauolla, mutta huutokauppaan niin pyritään laittamaan kaikki tuotteet aina ilman lähtöhintaa. Ilman lähtöhintaa ja myyvän eniten, lähtökohtaisesti myyvän eniten tarjoavalle, jos ei ole jonkun kuluttajan laittama juttu. Eli siis teidän meille myyntiin laittama juttu. Meillähän tuo huutokauppa niin ei maksa mitään, jos ei mene kaupaksi. Eli jos laitatte meillä huutokauppaan myyntiin tuotteita, puutukkuri huutokauppaan, niin ei maksa mitään, ellei mene kaupaksi. Sitten pitää itse latata ne kuvat ja tuotetiedotemme sitten vain klikata se aktiiviseksi. Niin kirjautuneet asiakkaat voi lähettää näitä tämmöisiä. Meillä on 4000 rekisteröitynyttä asiakasta, että periaatteessa niin potentiaalia ja paukkua kyllä on tuommoisen huutokaupan pittoa alkaa olla. Ja yhtään markkinointiviestiähän meillä ei ole teille päin niin lähetelty mitään, ettei tarvitse sillä lailla pelätä, jos kirjautuu, niin ainakaan toistaiseksi ei ole. Että jos semmoista ruvetaan harjoittaa, niin sitten kysyttää lupaa, saako laittaa tämmöisiä tarjousta markkinointiviestejä. Niitä ei ole 3 vuotta vielä kenellekään laitettu. Että on sillä lailla niin kuin mukava. Itsellä joskus, kun johonkin kirjautuu, niin alkaa paukkuun aamua iltaa tulee niitä tarjouksia. Mutta nämä tulee täältä live-lähetyksenä näin YouTubeen.
YouTuben kautta sitten, jos katsotaan, niin näin niitä tulee kyllä, kun tämä on se kanava. Meidän pitää laittaa vielä semmoset merkkitikut tuohon semmoset pitkät tikut, niin näkeepi, että no niin, näkee missä se kauha menee. Sinäpä se sannot. Tää tuolta melkein purskuttaa poiskaan nuo lumet niin kyllä muuten lähtee tosi nätisti. Ei tarvitse olla lumlinkoja tiellä. Palomme 4 kertaa tuo iso ristaus, niin se on auki. Vähän hankala, kun
tässä käännöksessä pitää kuitenkin tuota vaikka kaksi kättä eikä riitä. Mennään riittää sekki. Ja ottaa onnistuuko tämä. Että pojat, siinä ei kauan tohotettu. Koko piha on auki. Joo, tämä perustuu yksinkertaiseen asiaan, että se on leviä. Leviä, että sillä saa työnnettyä. Hirmu kauhallisia, kyllä. Keräsin vielä tuosta ressujen eestäkin, vai lisää tulee se taas suppaampi nollaan tuu. Nollassa käymässä, niin tuun tuota loppuviikosta tässä ja lussallekin vähän sen. Toivottavasti ei kerkiä spottaa tuolta. Aina täynnä tuo lunta tuo eruusta tuossa. Joo, mä tein loppuvuoden kampanjan tosiaan semmonen niin huutokauppaan kovaa kamaa merkkitavaraa tuota. Niin saatta määrätä hinnan tuota, mitä olette valmiita maksamaan. Ja tehdään semmoinen loppuvuoden palkintokamppis. Kaikki ilman pohjahintaa eniten tarjoavalle puutukkuri huutokaupassa. Ja siellä tulee olemaan nyt sitten ennennäkemätöntä tavaraa. Mä rupean nyt nakuttelemaan niitä sinne ja olkaa hyvä, se päättyy sitten sunnuntaina. Sunnuntaina tämä hetkinen, miten nämä menee, otetaan vielä vähän sen takaisin tuota. Ehkä me päätetään niin vuoden ensimmäiseen päivään iltaa sitten. Tehdäänkö sillä lailla, niin tota. Ei se ole hyvä. Ei kun on se hyvä. Vuoden ensimmäisen päivän iltaan, niin ei tarvitse uuden vuoden aattoiltana päivystää teidän siellä. Ja sinähän voi asettaa sen korotusautomaatin, että minkä on valmis maksaa siitä tuotteesta. Kyllä mä kahtoon tuolla tuossa huutokaupat.comissa. Voi hyvänä aika noita mikkihitse ja Timkonko. Meillä on siitä nyt tarjous, pitkästi alle 3 saantu tuo Timkon mikkihitsit, nyt 5 kappaletta vielä. Tämä on todella jäätävä tarjous. Niin 370 oli noussut siellä se ja vielä joku 39 vai 69 toimitusmaksu. Ajatelekaan. Meiltä joku 294 saatu, niin 100, yli 100 kalliimmalla huutokaupat komissa. Ihmiset huuttaa pöljänä. Olokkaa nyt tarkkana. En minä tarkoita, että ne on puutukkuriseuraajia ollut ne, ketkä siellä huuttaa, mutta joku on. Nyt on kukkaa kovat housu, eikö piipussa. Jätkä säikähti. Ei se mitään, niin minäkin säikähin, kun ekan kerran tein tuo. Eipä saappuu tämmönen nyrkki. Nyt tuli kovaa juttu. Erää, kun minä olen näitä eriä tuolta maailmalta hommaan, niin iskun suoja käsiin, että mahtavan tuntuiset, kun nämä on niinku valmiiksi. Särryä. Niin valmiiksi tämmöset, näin niinku kopolla muotoiltut siis. Näissä on mahtava iskunsuoja tässä päällä, sormissa, kynsissä. Luokka 2, kätti 2 on tämä. Sitten erittäin nihkeä tuota PVC-pinta taikka mikä tämmönen näin hyvänsäkään. Verkkokaupan etusivulta löytyy erää näitä. Nyt tehdään testi, miten käyneen, kun minä käyn tuolla vesialtaassa, että kestääkö nämä tuota työntekua oikeasti ollenkaan. He,
nämä kestää. Kestää tosi hyvin tältä puolen, mutta ihan vähän meni tästä niin kuin vesiin, mutta ettähän te nyt, ei nämä ollutkaan mitkä pilkkihanskat, että otetaan sorsa, eiku tuo lohi sieltä reijästä jäältä. Nämä on työhanskat, joilla otetaan niin kuin näin kiinni, asiaan tällä lailla kiinni näin. Mutta erittäin hyvää pito on tässä kyllä tämä. Niin, mutta se homman pointti. Nämä on todella kalliit hanskat normaalisti. 69 euroa. Niin 29 euroa, mutta jos ostat viisi, vaikka se taitaa olla samaa kokoa kuitenkin viisi, eli koko komppanialle, ostat kaikille työntekijälle, enempää kuin kolme työntekijää, vähintään viiet, ei kun kolmet viielle, ei kun viiet kolmelle. Miten voi muuten ottaa, joskus on miettinyt, että niin jonkun, kun pitää noita silmätippojakin, yksi tippa kaksi kertaa päivässä silmää laittaa. Niin miten se on mahdollista yhden tipan laittaa kaksi kertaa päivässä? Joutuuko se niin jotenkin puolittaa sen? Kyllä mä oon miettinyt sitä paljon. Tai ja joskus ollut sillä, että niin kaksi tablettia otettava kolmesti päivässä. Niin miten se on mahdollista? Nehän joutuu pieni ihan niin kuin, no niin. Mutta näihin palatakseni 25 euroa, jos ottaa kolme paria. Tässä on tuommoinen heijastinkin on tuossa. Nyt on todella kovaa settiä. Tämä alennus on 132% parhailla. Mietikkiä, voi olla semmoinenkin alennus kuin 132%. Hirmu säästö. Vai oliko se 132 euroa, jos kolme ottaa, niin säästö. Saattaisi olla niinkin, mutta en ole nyt varma. Ja sitten tuli näitä. Näitäkin. Koko kymppiä vielä sain lisää tätä puoleen hintaan tätä käsiin, että myöskin verkkokaupan etusuulta löytyy. Niin nyt voi loppuun vielä loppuinvestoinnit ennen kuin verottaja pääsee alveja napsauttaa kovasti, niin kannattaa enemmän tämmöisiä, enemmän tehdä jonkun sortin investointi, jos on ylimääräistä, ainakin yrityksillä. Kannattaa se yksityisökin saa alvit pois sitten. Ei mitenkään pahasti kastunut, vaikka laskin lorotin tästä, mutta sen, että just tuntuu tuosta läpi, niin nämä kyllä silleen saattaa, mutta nämä on, varmasti on Metsurin käsineenäkin tosi hyvät, niin kuin saha, jos on moottorsaha ja kassaat puita ja ynnä muita tai klapinteko hommissa, niin ei mene tikut sormiin näistä. Ja eikä tämä litistymisvaara minä pidä. Tämä on tosi hyvän tuntuset. Niin kuin on tämä toinenkin. Tässä on niin kuin se vedenpitokalavo sitten tässä iskusuojakäsineessä. Viiltosuoja ja vedenpito. Tässäkin on muuten viiltosuoja. Unohtu, kun mulla sanno. Nämä on viiltosuojakäsineet siis. Tämä on toinen, mutta tässä on niin kuin semmoinen kalavo sitten. Vesipito on näissä parempi. Vähän sen kalliimpi. Tämänkin hintaa kyllä laskin. Käsinekaupoille ruvettaisiin. Niin tosina erä. Joo, semmoista.